Menikö koira? Menikö koira? Menikö koira? Niin, ulkona meni koira. Avaimet. Ovet lukkoon. Mitä siivottavaa? Niin on kuppi kanssa ja kivat käyttäjät. Joo, se on jälleen uusi puskaparkki. Tai, no ei tääkään oo uusi. Tää on mun vanha tuttu. Vanha tuttu puskaparkki. En oo kyllä juurikin tossa paikassa en oo ollut. Vaan olin 100 metriä taaksepäin. Tää on Barranco Blancon ihan lähellä. Tää on se toinen tie, mikä menee sinne ylävirran puolelle periaatteessa. Niin ihan siinä tien alkupäässä haarautuu tällainen mettätie. Niin tässä ollaan. Tässä ollaan ja tänään onkin, varsinkin nyt kun me ollaan nyt vähän korkeammalla, tää on täällä vähän vuoristossa tavallaan, niin on selkeästi kylmä. Et pitää olla vähän hupparin päällä tällaista tuulipuvun takia, että ei oo enää, sanoisinko, olisiko täällä jotain 14-15 astetta vai? Vaikea sanoa, kun sitäkin on tottunut nyt jo niin tavallaan lämpöiseen, niin sit kun muutaman asteen tippuu, niin tuntuu heti muka olisi pakkasta. No 13 astetta tää näyttää. Yöllä tippuu 4 asteeseen kylmimmillään. Tossa aamu 6. Aamu 5 on 5 astetta, aamu 6 on 4 astetta, sitten taas aamu 7 on 5 astetta. 4 asteessa pitäisi käydä. Ollaan vähän vielä mittauspisteestä, eli Koinista. No mä en tiedä missä niiden mittauspiste nyt varsinaisesti on, mutta Koiniin lupaa ton verran ja me ollaan tässä vuorella vähän, niin menisikö? Voi olla, että menee kuule lähelle nollaakin, joku pari astettakin voi olla ihan hyvin, jos oikein kylmä yö tulee. Sitähän ei tiedä, mutta on kyllä vähän selkeästi semmonen talvinen keli. Niinku. Ja käytiin tossa siinä, ketkä nyt tietää, Alhaurin El Granden liikenneympyrä, siinä missä on se vanha linna tai vesitorni tai mikä se nyt onkaan sitten. Kukaan ei taida oikein tietää mikä se on virallisesti ollut. Autiolinna siinä Kukkulan päällä Alhaurin El Granden liikenneympyrässä, niin siinä on BP-huoltoasema. Ja niin kuin edellisellä videolla, mikä video se nyt olikaan, niin huomattiin, että siinähän on lavamaskotas, eli koirien pesupaikka. Ja käytiin tänään pesemässä Niilo siinä. Ei jaksettu kuvata, kun molemmat oltiin koiran kimpussa pesemässä sitä siinä 2 käsin, tai siis 4 käsin. Niin ei jaksanut nyt kuvailla, eikä siinä, mä en tiedä, onko siinä nyt niin tähdellistä mitään kuvatakaan, mutta olisiko ollut kivempi puskaparkki tässä? Tultiin joku 100 metriä eteenpäin, niin paljon kivemman näköinen. Paljon tällainen tasaisempi.
No, paljon tällainen tasaisempi paikka. Oikein nätin näköinen. Oikein erittäin nätin näköinen. Tykkään tosi paljon miljööstä ja tunnelmasta. En tiedä. Pitäisikö meidän kurvata tänne? Ei nyt vaan kävellään nyt vielä, mutta kattelin vaan, että tässä on kato erittäin hyvä paikka tässäkin. Tähän näin. Tosta mahtuu ohi. Tässä menee kato tuolla ohitusreittikin. Tämähän voidaan mennä siihen. Tohon noin, niin ei olla edes varsinaisesti tielläkään, vaan tien sivussa. Ei kuitenkaan maastossa. Mutta joo. Niin, pestiin Niilo tosiaan lavamaskotas koirien pesupaikassa. Ensin tuli, kun pitää niin vainoharhaiseen katsoa tuot Niilon niiskuttelua, kun se tuolla maassa menee ja niiskuttelee. Kun ollaan siis, täällä on pelkkiä havupuita ja täällä Espanjassahan on tosiaan niitä kulkuekehräjän toukkia, jotka on erittäin tappavan myrkyllisiä koirille. Ne menee sellaisen kulkueena ja irrottaa niitä karvasia matoja, kun koira menee niiskuttaa niitä ja sit palaa suut ja kielet ihan siis. Ja menee keuhkoihin ja muuta. Se on niinku ihan lopettamista vaille valmis koira sit siinä kohtaa. Se on ihmisillekin ihan äärettömän niinku allergisoiva. Mulla on kerran käteen tullut ja jumalauta 2 viikkoa kutis ja kirveli niin saatanasti. Niiden ei pitäisi täällä, me ollaan katsottu, että täällä ei oo mitään pesiä, niitä semmosia, ne on sellaisia hämähäkin seitin näköisiä jalkapallon kokoisia palleroita roikkuu tuolla puissa. Ne on, mun mielestä ne on tuolla tammi-helmi-maaliskuussa vasta, mutta ollaan nyt tässä vainoharhaseen katsottu, en ainuttakaan nähnyt puissa, niin sieltä pussista sit lähtee puun runkoa pitkin kävelemään jonossa, 1-2 metrin mittaisessa jonossa alas ja sitten tänne maastoon tulee. Ja et kannattaa olla sitten ihan helvetin tarkka niitten kanssa. Palatakseni vielä 3. kerran siihen lavamaskotas koiranpesu hommeliin, niin se oli erittäinkin hyvä. En nyt kattonut paljon meni rahaa, 6 vai 8. Olisiko mennyt 8 euroa kaikki ne, kun otettiin silleen ihan aina 2 euroa kerrallaan tuli sit se 4 minuuttia. Ensin tuli niin sieltä sai valita saippuan. Ensin pestiin kunnolla saippualla, lämmintä vettä tuli. Sitten laitettiin vielä se antiparasiitti aine, se on jotain citronellaa. Sitä vielä ja sitten laitettiin huuhteluvesi. Huuheltiin kunnolla, siihenkin meni vissiin 2 kertaa 2 euroa eli 4 euroa siihen huuhteluun, kun haluttiin huuhella kunnolla. Ja sitten meni 2 kertaa se kuivaus. Ainakin 2 kertaa. Vai menikö 3? Kuivattiin. Siinä olisi vähän saanut olla painetta enemmän siinä kuivauspuhaltimessa, mutta aika hyvä paine siinä oli nytkin. Mutta oli kyllä erittäin hyvä koiranpesukokemus, täytyy sanoa, että oli ihan jees. Ja ei Niilokaan siitä niin välittänyt, että siinä se seisoskeli. Vähän se yritti ruikuttaa siinä, mutta joo, täällä me ollaan nyt käppäilty. Mikäs tässä on käppä? Ei myös tiedä mihinkä me käppää, kunhan lähdettiin vaan kattelee. Eihän tää on tällainen. Käännytään takas. Mites Sofia tykkää kävelystä? Todella kiva. Onko? On. Mitäs sulla on kädessä? Urheilujuoma. Urheilujuoma? Mitäs tämän päivän urheilujuoma sisältää? Varmaan jotain protskujauheita ja elektrolyyttejä ja muuta. Niin. Väri muistuttaa vähän Tinto Veranoa kyllä, että en tiedä, voin olla väärässäkin. Näytäs kun katsotaan oikein. Joo. Mansikka, joo, joku isotonic juomahan se on, joku palautusjuoma selkeästi. Niilo! Tänne! Uhuhu. Onhan mulla toi GPS sitten pari kertaa jo tästä sekannut, että missä se huitelee toi Niilo, mutta sieltä se taas tulee. Toi on hyvä toi GPS. Tuo kyllä älyttömästi niin kuin mielenrauhaa.
Ja nimenomaan mielen rauhaa. Täälläkin kun on tällaista aika tiheitä, ei, se kun menee tosta noin 5 metriä tohon pusikkoon, niin ei sitä enää näe sieltä korkeasta pusikosta. Niin et sä tiedä missä se on. Onko se tossa 5 metrin päässä vai 500 metrin päässä. Niin. GPS päälle. Tsekkaa. No niin, siellähän se onkin live-sijainti näkyy. Ei se ollutkaan kaukaan, tossahan se oli 10 metrin päässä ja that's it. No äsken se oli vähän pitemmällä tuolla noin. Tultiin tänne ja päästiin sen vapaaksi, niin se oli vähän pitemmälle. Tietysti aluksi kun on uusi paikka, uudet hajut, niin sitä nenä vie huomaamattakin aika kauas. Niin. Ei siinä sitten live päälle ja yritin huuella, mutta se ei sitten tullut huutamalla. Siinä saa sit kaukosäädöllä saa niin kuin sellaisen soittoääni, mikä soi tossa kaulapannassa. Sellainen pim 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 pim. Vähän niinku nykyään on pesukoneessa. Sellainen plim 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 plim. Niin samalla. Mä en oo opettanut sitä mitenkään siihen, että se kun soi, niin pitää tulla. En oo mitään tehnyt. Mut se tulee aina, kun mä laitan sen soittoäänen, niin jotenkin kun se kuuluu tossa heti sen kaulalla, niin se niinku herää, että ai vitsi, hei missäs mä oon. Ja aina se on lähtenyt juoksemaan siitä GPS:stähän se sitten näkee, että kun laitat päälle, niin heti alkaa viivaa piirtää ja se on tulos kohti kotia. Niin aina se vaan jotenkin toimii. Kyllä se jotenkin kai herättää sen niin kuin niistä omista nuuskimisajatuksistaan, että hei, vissiin pitäisi lähteä takaspäin. Näin. Niin nyt tein sitten sen, kun se oli tuolla noin vähän kauempaa ja se ei näyttänyt tulevan takaisin. Mä siitä GPS:stä katoin, että kun mä huusin, niin ei se lähtenyt liikkumaan se GPS. Niin laitoin sit soittoäänen päälle ja ihan siis sekunniksi 2 ja sammuttaa sen saman tien. Niin sillä on pilpahus kuuluu, niin sieltä se lähtee sit aina tulemaan. Ihan jees. Mutta joo, on ihan kiva paikka. Tässä on tää meidän paikka, mitä me meinattiin, että pitäisikö tähän tulla puskaparkkiin. Tää on tällainen kivan näköinen paikka. Tällä vähän niinku tasaisempi, siistimpi. Katsotaan nyt. Ei tossa meidän nykyisessäkään paikassa mitään vikaa ole. Tänään tarjoilemme Barón de Ley, embotellado en la propiedad Rioja de denominación de origen calificada. Joo, eli Barón de Ley. Erinomainen viini muun muassa nuoren vasikan entrecôte-pihvin kanssa nautittavaksi Caravagnari Miljössä puskaparkissa Espanjassa. Tämä viini on erittäin maukas. Maistetaan. Maukas pyöreä. Mitä näitä nyt oli? Ja reserva. Hoy nosotros continuamos aquí en la tradición. Vähintään 20 kuukautta Roble-tynnyreissä ja jälkeenpäin posteriormente envejecido en botella hasta alcanzar su plenitud. Myöhemmin sitten ollut pullossa ikääntymässä, aikuistumassa aikuiseen viinin ikään. Ja siitä otetaan pienet kuplivat. Katsotaan miten se sinne kuppiin muodostuu upeasti. Ja
siitä kokeillaan. Kyllä, hyvin muodostuu reunoille kuplia, räiskii kuplia ja tää on tosiaan vuosikertaa 2020. Sehän on yksi parhaita vuosikertoja. Ja näin. Onks mä uskottava? Joo, eli tosiaan siinä on rakkaalle Moi, kiitos. viiniä ja on se täyteläinen. Marjoja, tummia marjoja, luumua, jopa kinuski. Vieno vanilja. Nää tarkistetaan jälkeenpäin, menikö yksikään oikein. Kyllä, siihen loppu meikäläisen maku hajunystyrät. Joo, maistetaan. On. Kyllä siitä niin kuin punaviinin tunnistaa. Mulla tulee joku mieleen tästä. Erinomainen viini. Nautittavaksi tämän nuoren vasikan entrecôte-pihvin kanssa. 12-24 kuukautta ikää tällä vasikalla oli ennen kuin se koki kohtalonsa ja päätyi minun lautaselle, josta olen erittäin kiitollinen ja arvostan tätä uhrautumista suuresti. Nimittäin tähän on laitettu savusuolaa, paistettu pannulla omassa rasvassaan. Tein chimichurrin siihen laadukkaasta Vitkan oliiviöljystä, Cornicabra-lajikkeesta ja pieni punaviinietikka siihen ja sillä mennään. Oi herranjesta. Tiedätkö, tuli heti semmonen tunnelma, että oot semmosessa tunnelmavalaistussa ravintolassa, jossa on nahkasohvat. Se nahkasohva tuoksuu siinä. Se on kynttilävalo, joka vähän lämmittää siinä. Tunnelmavalaistus, joku jatspianisti siellä taustalla ja sit sä vedät tästä näin niinku parempikin herra. Vedät niinku ihan kunnon kapitalistina tällaista. Voi taivaan äiti. Oliko se isä? Sofia, sä tiedät. Sä tiedät, Sofia. Annappa se kamera. Maistapas nyt ihan ensin Sofia siitä viiniä. Tässähän maistuu ihan selvästi alkoholia. Joo. No niin. Nyt täältä tulee vegetaristille entrecôte, espanjalainen entrecôte-pihvi elämänsä ensimmäistä kertaa. Mä olen Suomessa Sofialle, tai en Sofialle vaan itselleni tehnyt Lidlistä. Lidlissä saa mun mielestä Suomen parhaan entrecôte-pihvin edullisestikin vielä. Ja sitä olen monesti syönyt itse ja siitä sitten aina tällaisen haarukallisen maistattanut Sofialle. Ja nyt vuorossa sitten espanjalainen. Noin. Sä voit juottaa viinin, niin mä otan viivaan. Mut oliks se paha? No ei. No ei varmaan ollut niin. Siitä tulee vielä jälkkäri. Mm-hmm. Mä oon tosiaan täällä Espanjassa syönyt jo Secreto de Cerdo Iberico ja tämmösiä nää perusjutut käynyt läpi. Mut entrecôte en ollut vielä paistanut ja nyt oli sen aika. Tää oli 6,5 € maksoi tää näin. Katsotaan nyt ihan hintapolitiikkakin teille tästä näin. Eli kilohinta on 21 € kilo. Ja entrecôte de añojo, elikkä
ei niinku Ternera-ikäinen, vaan Anjoho-ikäinen, eli ei ihan babyvasikka, vaan 12 12-24 kuukautisen vasikan lihaa. Ja, mutta ei kuitenkaan vielä härkä iässä. Eli 21 € kilo. Ja siis mitäs tässä nyt oli tässä pihvissä, siis sitten siitä painoa 276 grammaa. 276 grammaa on tää pihvi ja hintaahan tällä pihvillä on 5,80. Ja voin sitten sanoa, että on kyllä nyt valitettavasti jää hyvä Lidlinkin pihvi kakkoseksi kyllä nyt valitettavasti. Joo. Tää viini on aika kiva, kun tää ei ole liian semmoinen paksu. Mä en oo mikään todellakaan siis viiniasiantuntija ja tuo alku oli tietenkin pelkkää satiiria. Vai mitä se on? Mutta tää on, kun jotkut viinit on tosi paksuja, semmosia tosi paksuja. Tää on vähän sellainen kevyempi. Sellainen kiva huuhteluviini. Se jättää tilaa kivasti tälle pihville. Se ei ota niinku... Tää ei ole olevinaan niinku liikaa. Tää ei yritä olla se aterian kunkku. Vaan tää on vaan semmonen... Se jättää niinku tolle aterian kunkulle eli tolle vasikan entrecote pihville tilaa. Joo, just näin. Joo. Kiitos tosiaan tästä pullosta, niin tähän on 1,5 litran leka, että tähän kestää koko illan. Viking Linein Jokelle, kiitos vaan lahjasta. Sanoin, että tuotahan ei sitten viitsi ihan missään Circle K Huotsikan pihassa nykästä alas, vaan se täytyy odottaa kunnon H-hetkeä kunnon pihvin kanssa ja tässä se nyt on ja let's go. Hyvää huomenta täällä. Aurinko on noussut. Kello on jotain 9 aamulla. Kahvit on keitetty ja kahvit on nautittu ja kiva tässä kuunnella lintujen chirpitystä. Oli kylmä yö, varmaan 2 astetta.
pari astetta. Ainakin toi norjalainen YR sääennustuspalvelu, jota pidetään tarkimpana ennustuspalveluna, niin se näytti tänne 2 astetta ja se varmaan olikin aika todenmukainen. Trumatikki piti olla 2 liekillä, että pysy lämpö. 1 liekillä oli alkuillasta siinä, niin tuo oli aika viileä tuolla sisällä, että ei riittänyt lämmitysteho. Mutta 2 liekillä, olisiko se joku 0–10, kun on toi säätö tuossa Trumatikissa, niin olisiko se joku 5 ollut. Että vielä olisi tietysti tehoja löytynyt, mutta tässä on mennyt jonkun verran noita aamulenkkeilijöitä koiriensa kanssa. Tossa meni yksi mies lenkkeili, sillä oli 2 Belgian malinoissia tossa vapaana ja sitten tulin tähän pihalle, oli just alkamassa kuvailemaan, niin tuolta polulta tuli 1 papparainen ja silloin oli pitbulli siinä vapaana ja Niilo oli tossa vapaana, mutta mä sain sen tosta kiinni. Hyvinhän nää tottelee näitten koirat, mutta toi Niilo on semmonen jääräpää, että sitä ei kyllä niin. Jos koiria tulee, niin se kyllä menee. Nyt se ei kyllä mennyt, että se kyllä pysyi paikallaan, kun mä käskin. Pääsin kävelemään sen luokse tohon noin. Et sinänsä vaikka ollaan täällä. No ei mä nyt hirveän missään pöpelikössä, tuolla näkyy niinku toi iso tie, Koinin ja Fuengirolan välinen vuoristotie menee tossa ja autojen äänet vähän kuuluu tähän. Teimme silleen, parkkipaikka on tossa 200 metrin päässä. Ja nää on siis lenkkipolkuja, en mä nyt niin kuin olettanutkaan, että täällä ei ketään olisi. Ja muistelinkin, että täällä jonkun verran lenkkeilijöitä ja tällaisia maastopyöräilijöitä ja muita on. Mä en oo itse asiassa koskaan käynyt niin kuin pitemmällä näitä teitä. Muuta kuin nyt mitä eilen käveltiin muutama 100 metriä tonne päin. Ja tuolta menee asfalttitie jonkun matkaa tonne ylöspäin. Siellä pitäisi joku näköalapaikka olla tai jotain tällaista. Ja se Barranco Blanco, missä käytiin edellisen videolla, missä oli se puro. Sofia kävi uimassa, niin sehän on niin kuin tosta vielä vähän niin kuin tot pöpelikköä vielä tonnemmas. Me ollaan niin kuin siellä ylävirran puolella nyt. Silleen ollaan lähellä sitä Barranco Blancoa. Ja jotenkin mä luulen tietäväni, että täältä menee jotain patikkapolkuja sinne Barranco Blancolle täältä yläkauttakin, mutta mä en ole koskaan jaksanut lähteä niinku tutkimaan sitä. Karttaa mä oon yrittänyt katsoa ja siitä nyt ei ole selvinnyt tuon taivaallista enempää. Että tässä lähdetään nyt Fuengirolaan päin, koska mulla on siellä pari Amazon-pakettia. Tilasin Amazonista 12-set kitaran kielet, sähkökitaran kielet. 12-set vähän paksummat kielet. Mä tykkään noista paksummista kielistä noissa Stratocaster-mallisissa kitaroissa, varsinkin noissa Harley Bentonin huippulaadukkaissa sähkökitaroissa, niin jotenkin noin 12-set kielet, niin kun siinä saa vääntää sit sen kaularaudan vähän jäykemmälle, niin sitten 12-set jäykät kielet, niin se soi paremmin ja se pysyy se kaulakin paljon parempana, kun se on vähän jäykempi se kaula sitten ja kielet, niin se on jotenkin sellainen jämäkkä paketti, niin ne 12-set kielet tuntuu jotenkin noihin Harley Bentoneihin vaan sopivan parhaiten mun mielestä. Ja siellä on myöskin Hymeriin pientä tuunausta, ei nyt tuunausta varsinaisesti, no tuunausta, nimittäin sellainen huohotin, lisähuohotin pitää asentaa tohon Hymerin huohotin letkuun. Siinä on vähän huono toi huohotin näissä Fiateissa, sehän on ihan yleinen ongelma näissä toi huohotin. Tuoltahan löytyy ihan ohjeet niin kuin Hymeri-ryhmistä semmoisen huohotin modifikaatioon, että laitetaan se huohotinletku menemään imupuolen letkusta niin kuin ennemminkin suoraan siihen venttiilikoppaan. Että tehdään venttiilikoppaan reikä ja liitin siihen ja sieltä huohottaa sitten suoraan sinne venttiilikoppaan. Mutta mä en nyt ala porailemaan
mihinkään venttiilikoppaan mitään, vaan Amazonista löytyi sellainen ihan siis lisävarusteena myytävä semmonen, mihin tulee, siinä on sellainen huohotin säiliö. Sen säiliön päässä on sellainen pieni ilmanputsari, joka siis hengittää sit siitä. Sitten siinä on tulo- ja lähtöletkuliitännät. Siihen tulee eri adaptereita, eri kokoisille letkuille. Siihen mä joudun tekemään jonkun patentin, että mä saan sen mun paksumman letkun siihen sopimaan, mutta eiköhän se jollain puutarhaletkun pätkällä tai jollain onnistu. Se tulee siis vaan sen huohotin letkun väliin. Eli mun ei tarvi niinku muuttaa sen huohotin letkun niinku määränpäätä, joka on ilmanputsarin putkilo. Niin se saa mennä sinne edelleenkin, mutta siinä välissä vaan on lisäsäiliö ja lisähengitysreikä. Niin jonkun verran toi huohottaa ja sehän mä oon putsannut silloin kesällä, mä putsailin sitä brake cleanerillä ja tarkistin, että se huohotin on kondiksesta, ei se ole tukkeessa eikä mitään tolleen. Tällainen pikku modifikaatio, mä näytän kyllä sitten sen palikan, mä käydään nyt se hakees tosta noin. Ei maksanut paljon, se oli 29 € Amazonista. Tossa on tulossa eräs seuraajistani, pitkäaikainen seuraaja, hollantilainen Kia, tulee käymään omalla kämpperillä, jota hän on rakennellut, niin hänellä on paljon jotain työkaluja, niin katsotaan. Varmistetaan ensin, että hänellä on työkaluja, oikeanlaisia työkaluja ja mahdollisesti tarvittavia osia. Ja onhan siinä sitten kaveri mukana, että jos jotain käy, niin on sitten ajoneuvo, jolla pääsee hakemaan tarvittavia osia tai muuta vastaavaa, niin silleen ei haittaa, vaikka puskassa sitten vähän jotain tekeekin, kun on sitten sitä apua, on toinen ajoneuvo siinä käytettävissä tarvittaessa. Mä oon tässä Niilon kanssa tässä Niilo on tuolla vapaana ja mä oottelen, että se vääntäisi aamupaskat niin sanotusti. Ja koitan pitää sitä silmällä, kun täällä on tosiaan näitä lenkkeilijöitä on nyt mennyt tuossa muutamakin, tuolla menee metässä toinen polku. Ne on mennyt sieltä, mutta katsoo, jos sieltä joku koirien kanssa tulee, niin saaton Niilon sitten. Ja ei Niilo mitään tee eikä tolleen, mutta muista koirista ei tiedä mitä ne tekee ja sitten kaikki ei tykkää vapaana olevista koirista, jonka toki ymmärrän. Ja näin, mutta toi Niilo nyt noi paskat tosta tekis, niin päästäis lähtemään, Niilo. I just wanna go out and walk with you. Baby, you know I just like to talk with you. You don't have to tell me anything that's new. I just wanna go out and walk with you. I just wanna see your shadow next to mine, sailing over pavement with our two outlines. I like to see the shape you're in from time to time. I just wanna see your shadow next to mine. I just wanna see the same things you can see, understand the meaning on a new degree. Maybe that could happen when you're next to me. I just wanna see the same things you can see. Amazon-paketti haettu. Mulla ei nyt se toinen paketti ole tullut vielä. Piti eilen jo tulla, mutta ei ole tullut. Ai kun nää onkin näköjään täällä samassa. Kitarakielet,
Not even slingi. Ja sitten on tää näin. Täällä on tää lauhu... Mikäs tää nyt oli? Huohotin. Täällä on nää adapterit. Siinä on eri kokoiset adapterit ja jotain kiinnityspultteja ja kumisia O-renkaita. Ja letkua tuli. No mä en nyt... Niin no mä saisin tästä kyllä itse asiassa sen tiiviste. Tai sen kun mulla on liian paksu se putki, niin mähän saan tästä tehtyä sen. Siihen adapteriin. Sammutetaan tää ryskytin. Tässä nyt siis tämä. Tämähän siis toimii jotakuinkin niin kuin näin. Tää tulee tää suodatin tohon päälle. Ja tohon tulee noihin reikiin tulee sitten ne letkuadapterit. In, out. Ja tossa on tollain kiinnitys juttu. Saan nyt nähdä miten mä tän saan kiinni ja mihin. Että sitten tässä on tässä päällä. Tässä on öljytikku. Että voi tsekata onko se kuinka täynnä öljyä. Ja sitten tämä onpas se siellä oli O-rengas. Tiukassa oli. Tää on siis alumiinia. Ihan jämäkän oloinen, ei oo mikään ihan heppanen. Tosi hyvän oloinen. Siellä on tollanen. No ei tää suoda. Tossa on vaan kaksi tollasta verkkoa. Ensin toi ja sit tuolla sisällä näkyy vielä toinen. Kun se tulee tohon suodattimeen, niin tollanen, ettei hiiret ja muut oravat sitten mene tuolta. Tässä on sitten, tää on tällainen kokistölkin kokoinen 03 oli tää öljysäiliö. Mutta tämmönen joo. Toi pitäis nyt sit jollain saada auki toi. No tää lähteekin näköjään. Ei ollutkaan sen tiukemmas. Mä en tiedä nyt, että olikohan tähän joku adapteri sitten kans mukana tuolla noin, että tän sai. Millähän toi niinku... Pitääkö tähän nyt laittaa sit joku näistä? Kun näitä on niinku 6 kappaletta. 2, 4, 6. Näitä on aina pareittain, että jos sä laitat vaikka 10 milliset, niin mä laitan nää 10 milliset nyt joka tapauksessa O-renkaat sinne sit vielä tosta. No nyt O-rengas välissä. Onkohan tää niinku suunniteltu sit silleen, että kun mitkä tuolta valitsee, niin sit jostain noista ottaa sitten adapterin toho filterille. Jännä, että siinä ei oo niinku omaa filteri. Vai enkö mä nyt ymmärrä jotain? Kun tässä on vaan 6, mikä tässä oli, niin tässä on vaan 6-jokolo niinku tässä. Tää oli niinku korkkina tossa. Siinäkin on O-rengas tuolla. Mutta pitäähän toi filtteri saada tohon. Laitetaanko siihen sit joku näistä? Toihan tohon kivasti menis toi 8-millinen. Se on aika jämpti siihen, toi 8-millinen. Niin ei täs niinku muu auta, että näinhän se on sitten mentävä.
tohon tulee sitten toi kiristin. O-rengas on siellä välissä. Tosta avaimella vähän kun kiristää vielä sitten lopputiukkuuteen nää, niin ja toi sitten tohon noin kiristetään vielä. Niin tämmönen pötkylähän tää nyt sitten on. Lisähuohotin, Ferrarin punainen niin kuin Fiattikin on Ferrarin sukua. Tää on varmaan ihan hyvä toimiva systeemi, mä uskoisin kyllä. Tää letku on kyllä niin pientä letkua nyt, että ei kyllä tästä saa. En tiedä. Niin tiukkaa on kyllä, että en tiedä saako venytettyä edes. Ehkä jos oikein lämmittäis ja... No kyllä sen ehkä siihen saa. Mulla saattaa olla tuolla puutarhaletku tuolla takapuskurin sisällä, kun Hymereissähän takapuskurin sisällä säilytetään puutarhaletkua. Tai siellä on sellainen säilytysjuttu. Siellä oli. Mä en muista otinko mä sen pois vai enkä mä ottanut sitä pois lähtiessä. Ai. Kyllä se taitaa olla tuolla puskurin sisässä. Tarvitaanko mun kaupasta jotain? Ei. Meillä on limppari ja on kaikkea. Haluatko suklaapatukan kautta? Mulla on tuo suklaapatukka. Ai niin, meillähän on. Ei muuta kuin puska parkkiin. Pitää lähteä suunnittelemaan nyt Hymerin huohotinta. No niin, nyt on käyty Fuengirolan Norauto eli autokorjaamo, sitten tämmönen autovaraosaliike, Recambios siinä Lidlin vieressä, Leroy Merlin. Käytiinköhän me jossain muualla vielä? Ei muualla. Etittiin siis tätä kumiletkua. 15 millinen kumiletku, tai mikä toi nyt onkaan milleiltään. Ja meillä ei ole kyllä mitään kumiletkuja myyä. Leroy Merlin puutarhaletku olisi ollut. Nekin oli kokonaisia eri keriä siis.
ei niinku metritavaraa, en mä viiti 30 euron puutarhaletkua ostaa. Sen takia, että mä saan 2 sentin palaa tohon noin, kun tää on tosiaan 15 milliä, tää halkasia tossa. Ja tää oli, me mitattiin tää, niin tää oli itse asiassa, oliks tää niinku 18 milliä tää letku. Tää on siis Huohotin letkua. Tää menee taas moottoripyöräilijät, monttupyöräilijät taas on niin ei, siis voitteko kuvitella, että ei löydy minkäänlaista kumiputkea. Ei vitsi minkäänlaista kumiputkea. Sieltä autovaraosaliikkeessä, niin joo, ei meillä ole kuin 8 millistä. Se on ainut. Voi herran jesta. Ei tää oo todellista, ettei Espanjasta löydä mitään. Ei yhtään mitään. Ehkä mä vaan kattelen vääristä paikoista. Amazonista löytyy jotain. Mun nekään ei oo mitään niin kuin Prime-tilauksia, että niissä menee sit joku viikko ainakin. Ihan käsittämätöntä. Mä voisin tehdä siis tästä, katkaista tän, mutta tää on niin jämpti tää pituus, että kun ne pitää taittaa tähän näin, niin se ei välttämättä enää mahu. Enkä mä viitin lähteä katkaisemaan tota ainutta letkua, varsinkaan nyt kun se on näköjään taas mahdoton paikka niin kun löytää Espanjasta yhtä kumiletkua. Niin en viitin lähteä pilaamaan nytte ennen kuin mä löydän. Mä ostan metrin pätkän tollasta jotain letkua jostain sit kun mä löydän, tai 2 metriä, ihan sama, vaikka 100 metriä. Mutta mä askartelen siitä ensin sen letkut valmiiksi oikeisiin mittoihin ja näin poispäin ja sitten vasta irrotan ton niin kuin näin, että mä en viiti tätä tuhota. Tää jää mulle sitten varalle. Mutta pitääkö mun taas Suomesta tilata sitten letkutkin ja kaikki? Ei, tää on ihan mahdoton homma. Kyllä mä varmaan Amazonissa, siellä on jotain letkua siellä on, että täytyy vähän tutkia tarkemmin. Mut Sofia on täällä, me käytiin tuolla kaverin Blazerillä käytiin kaupungilla, niin Sofia on täällä alkanut askartelemaan. Mä ostin nimittäin Big Matista tommosta pehmustettua, mitä toi nyt on sitten, tommosta pehmustettua juttua noihin rappusiin. No niin pirun kovat noin. Sattuu jalkoihin, no sellaiset neliskanttiset noi askelmat, niin niissä kahdessa niinku toisiksi alimman ja kolmanneksi alin, niissä 2 oli vanhat, mutta nekin oli niin huono kuntoiset jo, että niin löytyy 70 senttiä, maksoi tollain, onks toi 1,5 metrin pätkä pehmustetta Big Matista, niin se taisi mennä aika hyvin. Joo, aika hyvin meni. Vähän jäi auki takata, mutta se ei haittaa, kun se on tuolla takaa, niin se on ihan hyvä. Niin, nyt pääsee sänkyyn ja pois sängystä paljon mukavammin. Mutta tosiaan meillä on täällä hollantilainen kaveri tuli käymään, sillä on tällainen Chevy Blazeri, missä hän asuu 5,7 koneella. Kaasukäyttöinen LPG-auto. Ja Hey! Hello! Sorry, I got a big fat ass. Yeah, Welcome to my home. yeah. This is Kay's home. How long have you been living in this truck? In this truck, I would say about 2 years. 2 years. Yeah. Roughly, yeah. Yeah. You have all the tools there and everything. Fridge you have there I and got a fridge, freezer, I got tools to fix his name's Chuck the Truck. yeah. Chuck Norris used to have one apparently. Oh really? So it's Chuck the Truck. Chuck the truck. I got fridge, freezer, I got shower, I've got toilet, I've even got a toilet. Yeah. I've got everything. Everything you I need. need, yeah. Yeah. Pretty much everything. And it takes me places Yeah. That's good. that cars can't. Yeah. And it's kind of organized in a way. Yeah. Like a chaotic organization. Yeah.
Mutta siis tollanen jenkkiblazeri näissä maisemissa, niin sehän niinku istuu tänne maisemaan niinku täydellisesti. Tää on kuin jossain, ihan kuin suoraan jostain Teksasista tai jostain niinku. Niin se, ja sitten kun on mörinät ja muut, niin kyllä. Siinä on vähän sellaista pätkimisongelmaa. Niinku pintakaasulla, niin sellaista räkimistä. Sellaista vähän pätkii. Et enemmän kaasua, niin sit se pelittää. Vika on yritetty korjata. Hän on yrittänyt korjata kaikin tavoin, vaihdellut kaikenlaista. Hän on siis käynyt auton perusteellisesti läpi kaikenlaista tehnyt ja tosiaan sen tekniikan muuttanut kaasukäyttöiseksi ja näin poispäin. Että osa on kyllä vaihdettu, mutta vika on jäänyt, että ei tiedä mikä. Mutta tosiaan hollantilainen, ja Hollannissa on sellainen, että jonkun tietyn ikäiset autot ei tarvi enää katsastaa ollenkaan. Tässä oli nyt viimeinen katsastus nyt tänä syksynä ja se oli sen auton viimeinen katsastus ja sitten ei tarvi enää katsastella. Että näin. Siinä on. Letkeitä oli ajaa, letkeitä oli, tai siis olla kyydissä. Tollaset jenkit, kun ne menee, kun ne on tollasia maantielaivoja, kyllähän siellä on ja kiva mörinä siellä persuksen alla ja menee kuin laivat tuolla noin, niin ei paljon pikkutössyt haittaa. Ja tälläkin hiekkatiellä niin oli kyllä niin pehmeät kyydit ja sitten hyvät sohvat, pehmeät sohvathan nois on nois jenkkiautoissa, niin on kyllä. Mut joo, meikäläisen huohotin projekti nyt sitten. Mä en nyt tee sille mitään, mä laitan ton vanhan letkun takaisin ja täytyy nyt ootella sitten. En tiedä mistä tilaa letku on tää kyllä. Tää on niinku surkuhupaisaa. Onneksi tää ei ole mikään sellainen niinku pakkofiksi, että nyt että auto ei toimi. Vaan auto toimii ja autolla voi ajaa ja autoa voi käyttää ihan normaalisti, ei siinä mitään, mutta tää olisi vain sellainen pieni upgradeaus, vähän niinku pikku parannus ja tämmönen, niin laitetaan homma niin sanotusti jäihin vähäksi aikaa ja mä tilailen osia ja tällaista näin, niin the day will come, kun mä tän saan kiinni vielä joku päivä, mä en luovuta tätä. Mä katon paikat tälle jo ihan hyvin kivasti sen saa tonne. Avaat sä tän oven? Kivasti tän saa sinne kyllä asennettua. Vähän peltiläpyskää tarvii. Sellainen pien pellinpalanen mihin ruuvaa sit reijät ja näin poispäin. Mutta nyt tämä jää sitten vielä toistaiseksi laittamatta. Jos tilaat kanavan ja klikkaat vielä sitä kellonkuvaa, niin sittenhän sä saat ilmoitukset, kun mä latailen uusia videoita, niin tiedät sit senkin, että onko tätä hommaa saatu korjattua vai ei. Very subtle, but you can hear it on this side. So right now it's running on petrol, you can smell it. Now it's not making a fucking noise. Because when you put it on petrol, you can put it on petrol or gas here. Yeah. Now it's on petrol, it's red. It's on petrol, so it's running on petrol, you can smell it. Mm. And sometimes I hear it, Yeah. and it shouldn't be there. Mm. And it's coming from over there, and I know that like on that side, under here and underneath, is where the solenoid is. So I'm wondering if the solenoid is broken. Mm. So it's even when it's on LPG, it's still pushing gas. Yeah. But then that doesn't make sense. I'm gonna turn it on. Now it's on LPG. Now that doesn't make sense because if it's nice. Yeah, I was looking the same. But it didn't make the sound now. It did straight away, but then it stopped. Yeah. So that kind of sucks because
I don't. I mean, I can change the solenoid, but I got to find an LPG guy that I can get a solenoid from. Try to find it in Spain. Spain. Good luck. So, well, something for tomorrow. Yeah. But I'm gonna check the air filter, clean it out because I've been driving for a lot, Yeah. and then see how it goes. I Yeah. got the air compressor and stuff, so we'll check that out. Täällä ihmetellään vikaa, mistä pätkiminen johtuu. It's the only thing because it happens on petrol and on LPG. I've changed most of the sensors. Pretty much all the sensors. There's only 2, but they wouldn't have anything to do with it. It sounds like it's either getting too much air or too much fuel, Yeah. and it happens on LPG and petrol, and that's the annoying thing. What I have noticed is if I fill up my petrol tank full, now this might be a coincidence, but when I fill that up, it seems to happen more often if I do that. So right now my petrol tank is full, although it does, use some of it when I start the car because it needs petrol. But could it be that it's the return line is pushing it back into the engine, which What if sounds it- stupid. So, as I said, the only thing I can think of is the return line is at the top of the petrol tank. Could it be that when you fill up the tank, it's going into the return line and filling up the return line, so it's not pushing? Niilo ei mene sinne. Niilo ei mene sinne. There's someone driving. Tänne. Or cycling. Cycling. I don't know if he has a dog.